Joo, eli minä tein yhteistyötä nyt tuommoisen nettikaupan kanssa kuin jumarauta.fi. Se on tämmönen nettikauppa, mistä saa tilattua kaiken maailman koruja. Venytyskoruja, napakoruja, nenäkoruja, korvakoruja, kaikkea mahdollisia koruja ja tämmösiä. Niin eli perjantaina 2.5. lähti, niin minun tillojat saapin tätä jumaraavasta niin 15% alennuksen. Mitä ne nyt tillokkaa. Koodilla pottukoira ja se kirjoitetaan isolla. Elikkä tuolta kun nyt tilloa jottaa, niin sitten se pitää tuonne laittaa hyödynnä alennuskuponki tai lahjakortti, niin tuonne sitten isolla laittaa sen pottukoira, niin sillä saa sen 15% alennuksen. Elikkä sieltä vaan tilalle, mä ketkä koruja ja tämmösiä tilalle on, niin eiku jumaraadosta tilloma ja näin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.